Heipä hei. Niko tässä taas juttelemassa. Ihan tein tämmösen ei oikeastaan minkään vuoksi videon. Vähän jutustelen niitä näitä. Taustalla pyörii Planetside 2 ja me pelasin yksin tuossa. Se oli vähän aikaa sitten tommonen tupla XP viikonloppu, niin vähän ajoin rallia tuolla minun Heatti Lightningilla. Tosiaan niin viime aikoina ollut kiirettä. En rupea selittämään mitään, että miksi ei tule videoita, mutta on vaan ollut kiirettä. Vähän tuo todellinen elämä painaa päälle jännästi. Hyvin jännän lähteellä ollaan nyt sen kanssa ja jumittaa tää harrastuspuoli, mutta eipähän siinä välillä näin. Tosiaan varmaan ehkä 10 kertaa vähemmän tulee pelattua nytten kuin tuossa kesällä. Ja eli about 1,5 vuotta sitten, riippuu sitten, että milloin kukakin kahtoo tätä videoa. Mutta, anywho. Tuossa mietiskelin, että mitä pelejä on tullut pelattua, niin aika pieni on se lista, että meillä nyt ei oikeastaan ole tällä hetkellä Planetside 2 ja Terraria, mutta epä siinä. Tosi kiva on ollut kyllä pelata tuota Terraria pitkästä aikaa, ja sitten tuli jotain, mitä lie. Mä niin, no joo, itse asiassa me ollaan kai tämän videon niin ulos tulla hetkellä, niin jossakin semmoisessa 10. videossa tai jotain. Mutta kyllä sitä varmaan 40 videoa tulee tuota Terraria ainakin viimeistä kautta. Sen takia se on viimeinen kausi, koska nähdään just myös tuon Terraria 2 announcevat, että sekin on tulossa. Ja me järkytyin tuossa, kun musta tuntui, että Starboundikin tuli beta ja sen me osti jo milloin oli 1,5 vuotta sitten ja ostin 4-päkin, että siitäkin mahdollisesti, jos saan jonkun mukaan pelaamaan, niin tehdään matskuu. Ja Don't Starvekin tällä hetkellä jumittaa, kun ei tosissaan ollut aikaa pelata, niin yleensä pelaa sitten kavereiden kanssa sen vähän sen hetken, että minkä vaan saavi aikaa, niin se on aina kuitenkin hauskempaa, että ei ole vielä nyt yksin peliä oikein tullut veettyä. Sitten mulla olisi ollut tuossa Antichamberikin on pelauslistalla ja tuo Spec Ops The Linekin olisi. Sitten tekisi mieli pelata myöskin noita vanhempia pelejä, mitä ollaan jo testattu, niin kuin Hawkenia. Ja tekisi mieli kokeilla uudelleen. Sitten Monaco on yksi pelilistalla. Se näitä on niin paljon ja sitten kun tulee osteltua eikä ikinä pelattua, niin se on vähän semmonen story of my life, mutta kaipa tää tästä. Kaikista tietenkään en tee videoa, että en mitenkään jaksa kaikista pelaamisesta tehdä videoa, että sen verran tulee kuitenkin spelailtua. Mutta yritän niinku vieläkin jaksaa tehdä näitä, että kuitenkin aika paljon vie aikaa kikkailla noita videoita ulospäin. Yleensäkin tallentaa ja muuta, ja sitten välillä kun ei jaksa tehdä niitä, niin sitten on jumittanut räpsäkset kovaa levyllä. Ja sitten ei voi nauttaa enää uutta. Mutta näillä mennään ja jatketaan. Moro.